Tervehdys! Kyllä se on nyt niin, että kevään tuloa ei enää pysäytä mikään. Tätäkin Korkki TV:n jaksoa sepitettäessä jouduimme pohtimaan, että pitäisikö tähän kylkeen liittää jonkinlainen ajan hengen mukainen varoitus. Ja kyllähän se niin on, että kuluttajan suojakin jo edellyttää kertomaan, että tämäkin pakina saattaa sisältää pieniä jäämiä todellisuudesta. Taustalla on tietysti Aamulehden entisten päätoimittajien Matti Apusen ja Jouko Jokisen antamat lausunnot vuosien takaisista tapahtumista Aamulehdessä, ja sehän levisi käsiin kuin Jokisen eväät. Nimittäin tarinan opetus on se, että kun herrat nykyisin toimivat Ylen hallituksen puheenjohtajina ja Ylen uutis- ja ajankohtaistoiminnan vastaavana päätoimittajana, niin lausutpa sitten mitä hyvänsä asioista, tai kun kysytään asioista Aamulehden entiseltä päätoimittajalta, niin vastaukset kyllä tulkitaan ilman muuta nykyisten Yle-positioiden kautta. Kannattaa siis noin yleisemminkin olla tarkkana siitä, mitä entisistä töistään lausuu. Kuten kaikki varmasti tietävät, käynnissä olevat lakot jatkuvat ainakin ensi viikon, ellei sitten jokin yllättävä pääsiäisen ihme saa jotakuta osapuolta liikahtamaan niin, että tilanne nytkähtäisi eteenpäin. Sitä ei toki ole näköpiirissä, ja ainakin toistaiseksi on tietysti niin, että vaikka lakot ennemmin tai myöhemmin vaikuttavat myös kansantalouteen ja bruttokansantuotteeseen, niin meille tavallisille pulliaisille vaikutukset ovat olleet toistaiseksi tässä lakkojen nykyvaiheessa melko vähäisiä. Mitä nyt bensan hinta on ehkä vähän kallistunut, mutta vaikka se joiltain asemilta on loppunut, varsinkin diesel, niin ainakin ABC uhoaa, että menovettä riittää jopa kymmeniksi vuosiksi. Joku saattaisi tietysti kysyä, että onko moisissa varastoissa enää mitään mieltä, mutta toisaalta aina valpas media maalailee jo kovempia uhkakuvia taivaan rantaan, nimittäin ainakin iltapäivälehdistä on saattu lukea, että tuontiviinat ovat jämähtäneet ahtaajien lakon vuoksi satamiin. Ja nythän on ihan selvää, että lakot päättyvät sitten, kun paine kasvaa sietämättömiin mittoihin ja vappu lähenee, ellei sitten korpikansa selviä siitäkin melskeestä korpikuusen kyynelten tai koskenkorvan voimin. Koska EU:n kellodirektiivi etenee etanan lailla, tai siis hanke kesäajasta luopumiseksi etenee etanan lailla, joudutaan vielä tulevana pääsiäisviikonloppunakin kelloja siirtämään kesää kohti, eli tunti eteenpäin. Tällä kertaa jetlagista toipumiseen on sunnuntain lisäksi varattu myöskin maanantai, ja sen jälkeen voimmekin tavata Lindexin kellon alla. Nimittäin, kuten tiedämme, pörssiyhtiö Stockmann vaihtoi nimekseen Lindex, vaikka tavaratalo pitääkin entisen nimensä, niin jo nyt voimme arvuutella, että missä vaiheessa Stockmanni muuttaa nimensä Tindexiksi. No, pääsiäiset ei kuitenkaan Tinderiksi. Hyvää pääsiäistä!